access consciousness kesäretriitti. Mikä se oikein on? Kesällä on siis tulossa 3 päivän access consciousness, mitä mä kutsun kesäretriitiksi, Saarilan tilalla Joensuussa, tai lähellä Joensuuta oikeastaan, se on kai Polvijärveä. Eli 3 päivää, milloin ollaan siellä ihanalla Saarilan tilalla, se on järven rannalla ja siellä on sellainen ihana iso mökki, missä nämä koulutukset tulee olemaan, tai tämän retriitin koulutushetket tulee olemaan siellä sellaisessa ihanassa isossa mökissä, missä on ikkunat suoraan sinne järvelle, niin voi katsella siinä samalla järveä, kun on tässä retriitissä mukana. Ja myöskin siellä majoitutaan sen järven rannalla olevissa mökeissä. Kaikilla oma ihana ranta sitten. Ja täällä on siis 3-päiväinen retriitti, tai tapahtuma, tai koulutus, tai miksikä sitä haluaisikaan kutsua, jossa me tehdään 3 päivän aikana 4 erilaista accessin kehoprosessia. Ensimmäisenä päivänä on 2, ja sitten siinä välissä on 1 päivä, milloin me tehdään on erilaisia NS-workshoppeja tai minikoulutuksia eri aiheista. Muun muassa 1 aihe on raha, 2 on keho, ja sitten 3. on vielä maagiset mahdollisuudet. Ja sitten 3. päivänä on taas 2 erilaista accessin kehoprosessia. Eli 2 päivää accessin kehoprosesseja ja 1 päivä accessin erilaisia sanallisia työkaluja muuttamaan sun elämää ja sun kehoa. Mitä se voisi luoda sulle, jos sä osallistuisit tähän retriittiin? Mitä se voisi luoda sun keholle? Mitä jos sä antaisit itsellesi 3 päivää aikaa muuttaa niitä asioita, mitä sä et ole vielä välttämättä sallinut itsesi muuttaa? Tai sä oot ehkä halunnut muuttaa, mutta sulla ei ollut toimivia työkaluja siihen. Mitä tää retriitti, koulutus voisi luoda sulle? Ja accessin kehoprosessit on siis sellaisia erilaisia, ne on aika helppo oppia. Ne tehdään keholle siis, laitetaan aina kädet johonkin kohtaan keholle. Ja sit pyydetään sellaisia tiettyjä eri energioita käynnistymään. Ja ne energiat aktivoituu meidän kehossa. Ja ne muuttaa sekä kehoja, mutta myös se vaikutus ulottuu meidän koko elämään. Se ei ole siis pelkästään sitä, että me muutettaisiin asioita kehoissa, vaan ne kehoprosessit muuttaa myös asioita sun elämässä. Esimerkiksi helpottaa rahan vastaanottamista ja kaikenlaisia muitakin asioita. Niin tällaista on tulossa siis kesäkuun 2. viikonloppuna Saarilan tilalla Itä-Suomessa järven rannalla. Ja siellä on myös siis eläimiä, ei kylläkään niissä itse mökeissä, mutta siellä on sellainen ihana päärakennus ja siellä on sitten ulkona tilat myöskin monille erilaisille ihanille eläimille, joita voi sitten käydä siellä silittelemässä, ehkä kokeilla kehoprosesseja eläinten kanssa. Ja toki eläimet ei niitä tee, mutta voit tehdä niitä eläimille. Ja siellä on myöskin mahdollisuus lounaaseen siellä päärakennuksessa. Siellä on ihana sen tilan emäntä. Oltiin siellä viimeksi jouluna ja tekee aivan mielettömän hyviä ruokia. Niin kaiken näköistä ihanaa kehon hellimistä ja oman elämän muuttamista tarjolla. Tervetuloa mukaan! Ja jos kiinnostuit, niin laita ihmeessä mulle tai Sari Penttiselle tai Tuuli Paaksille viestiä, niin osataan varailla siellä sitten oikea määrä mökkejä ja muuta, mitä tarvitaan mukaan.